Joo niin, terve vain katsoja. Nyt tulee semmonen koostevideopätkä tämän kesän veteraanikonepäiviltä 2019, mitä minä kerkesin sille napsia ja se mitä tavarankuskausta ja muuta oli, niin mä tempasin semmosen koosteen, mitä noita videonpätkiä tuossa on, niin ilmoille, niin semmoista. Ei muuta kuin video alkaa nyt. Trallalala, se olisi konemiehen festarit viikonloppuna tässä. Ollaan keskiviikkopäivässä. Kalustua kyytiin ja oulaisia kohti ja nelospillari jo on ja katsotaan käykö mulle huonosti vai hyvin huonosti vai mitenkä vai kuinka tuon paketin tuonne kyytiin saamisessa. Terves vain täältä oulaisten veteraanikonepäiviltä. Sunnuntai, viimeinen päivä. Ja tuolla on pito minun nelonen ja se muutama kuorma-auto on tuossa rivissä ja pyöräkonetta ja tietysti tänne vähän keräävyy väkiä tuossa on ollut sahanäytöstä ja veistohommaa ja muuta ja
maamoottorikenttä on tuolla ja tuota, niin jos tekisi tämmösen pikku kävelyn tässä pätkittäin, että mitä täällä on. Niin. Ja tuolla on tuota kaivuulaitteesta aika vähäiset, mutta se on tehty motteja ja kauniiseen kirkkoon, niin nyt sitten kipikapin tänne linja-auton kyytiin. Joo, täällä sitten on tätä autokenttää, tämä elää joka päivä. Moni tulee tuota tänne aamulla autolla ja tämä aika harva on nyt. Se oli eilen hyvinkin täynnä tuota niin erinäisiä ajoneuvoja, että tämä on semmonen tämä autopuolen näyttely, se elää joka aamu, että kuka mistäkin lähtee ja tulee. Nyt tämä on hyvin tyhjä, mutta se päivän päälle täyttyy taas tuota. Sittenhän on tämä hurja raktorikenttä, täällähän on rankasti kalustua tuota. Ja mä yleensä pysyin koko viikonlopun paikallaan, että tuota, jokunen käy kotona raktorilla, mutta suurimmaksi osaksi tuota, niin tämä kenttä pysyy. Höyrymiehet lämmittämässä ja tuota. Sitten on nuo isot moottorit tuossa. Tuota niin. Konehallissa ja tuo minunkin moottori tuolle. Mä kuorma-autopuoli on kanssa semmonen, että se elää, että monikin tulee ja lähtee tämän kaluston kanssa. Että sinne on nytkin tullut tuommoinen uusi jenkki tuota, niin näköiselle, jota ei siinä eilen vielä ollut. Että tämä on siitä hieno tapahtuma, että täällä tuo kalusto muuttuu. Että täällä on sitten mopoja ja toimintahallissa tuossa on kaikkia muita semmosia näytöksiä sitten tuota. Mutta ei kai siinä, mä rupian kanssa pistetään kamppeita valmiiksi ja tuossa taas ihmisten kanssa sitä höpinää on. Palataan sitten seuraavissa jaksoissa. No niin, konepäivät on vietetty ja kalustoa on lavalla ja kotiin lähtö ja tuolta pitää vielä toinen reisu ainakin tänään käydä, että hakkee tuo hatsi ja tuon niin nelospillari mahdollisesti, sillä on siirtynyt vähän tuo kalusto. Niin. Ja semmosia lähön tunnelmia. Tää lähti ajeleen. Niin. Joo vai, maanantai. Konepäivät oli ja meni ja kalustua on vielä lavalla ja remonttiakin on tuolla tuota. Pitää kahtella vähän syöttöpumppua tuosta setorista tuota. Niin. Tää ruveta purkaan tuo kuorma tuossa ja kahtella vähän tuota sun alaviskapäiväkin täällä, niin tää vähän kahtoa sen tuo Volvo-rotiskon siirtäis tuolta vähän toiseen kohtaan, niin ei ois niin rumaan näköinen ja nurmikonkin vois leikata. Siinäpä tämä, niin siellä se on kyytissä, pitää ruveta nostelleen noita pois tuolta ja laskeen tuo pillari maahan.